No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07 ja nyt mä teen tää 200 tilaa ja kiitos 200 tilaista. Ja mulla oli tää vuoden tavoite saada 100 tilaa ja nyt on 200 tilaa ja mikä on aika... En mä tiedä. Joo, mutta tää mun 200 tilaa spessu mä päätin huomenna pelaan tota Black Ops 3. Ja aina mä menen pelaamaan yhden matchin Team Deathmatchiin. Ja aina jos mä kuolen, mä pysyn yhden tämmösen. Niin joo. Paitsi mä en syy tota oranssia, ellei nyt vaikka... En mä tiedä, mä en halua. Kaikkea muuta omaista. Paitsi jos vitsi tässä on saakin 1000 tykkäistä, mutta ei ikinä tuu saamaan, joten ihan sama, mutta mä laitan ne tuohon kippoon ja kertoo, että toivottavasti mä en kuole kovin paljon. Ja tässä on tää klassi tässä, mitä mä käytän. Toi yksi pistille kommentteihin, silloin kun mä striimasin, että tää on monimutkaisia klassia, niin mä päätin pistää sen tähän videoon. Ja tää on KN, ja tässä on näitä saakin tähtäjä, mitä mä en ikinä käyttäisi tämmöistä tähtäjä siinä. Sitten tämmönen räpifirma, mikä sampuu aika lujaa, silleen kun sampuu aika lujaa ja kaikkea tämmöistä kivaa. Joten katsotaan miten menee ja mä nyt menen tähän peliin. Joten niin. Ja ehkä mun pitäisi varmaan ennen sitä käyttää niitä teräaseita, kun mä oon niin hyvä näitten kaa. Ja laittaa näitä kulhoon. Katsotaan. Oh, mikä tuoksi. Nyt tuoksi oli kyllä ihan loistava. Mennään siihen peliin. Nytteen ja katsotaan, että tulisi nyt hyvä kenttä. Okei, mä nyt tulin tämmöseen tänne lobbyyn. Outlaw, koska se on sen Black Ops 2 standoffi. Mä oon tämmönen nörtti, jos te tiedätte sitä pelistä mitään. Mut ihan sama, mä nyt toivon, että... Vois mä nyt tsekkailla, onks tää... Joo, tää nyt on... Kunnolla nää jutut täällä, joo. Okei, mä just katsoin tälle kulho, niin siellä ei paljon... Siellä on tätä oranssia 3. Siellä on aika paljon sinisiä, aika paljon valkoisia. Aika paljon vaaleanvihreitä. Oh shit. Mä vaan toivon, että mä en kuole oikeesti koko ajan. Jos mä kuolen niinku koko ajan, niin ennen Herran Jumala ole syö miten kaikkia. No niin, nyt mennään. Okei. Katsotaan. Mä pelaan normista, mä en nyt ala kämpimään, koska mä oon ihan saakeli huoni kämpimään. Yleensä kun mä pelaan tätä, mä vaan juoksen. Okei. No niin, mä toivon, että mun tyypit suojaa mua. Nyt tulee across the map tässä alussa. No niin, siitä tulee. Kuitenkin tulis. Ei tullu. Mennäs täältä vähän tälleen kivasti. Melee tyyppi. Yeah, mullahan menee hyvin. Oh shit, tulla pienellä kuton. Ei! Oh, se oli aikaa kuolema. Okei, oottakaa, mä saan sokkaan. Okei, mä en oppii kattoon. Tätä ei lasketa, jos mä kuolen nytte. Okei, tää on varmaan joku päärynä tai räkää. Oh shit. Ola. On räkää. Mä oon vettä tossa, mä en tiedä niin kauan. Mä oon kuolla. Tänä yönä. Ei hei jumala. Pakko. Ei. Odo. Hyvin. Ei se kovin pahaa, se vaan maistuu tosi jännältä. Mä vees ottaa nopea uu, kun mä kuolin taas. Okei, seuraava. Sininen. Ja täällä. Hammasta tai joku... joku sininen marja. Ei, ja hammasta on varmaan paha. Ja hammasta on. Se on niinku semmonen halvi hammastahna. Ei maistu kovin hyvää, tota ei lasketa. Mä vielä... Hyvä jää. Jaa, ei mene, se on vähän parempaa niinku, mut se ei maistu kovin hyvää tuon äskeisen jälkeen. En mä tiedä. Come on, tää asia ei oo huono. Kuka tää päätti mulle? Nähän karkuu, ei näin. Niillä on UAV, mä ois pitänyt ottaa Coast Guard Nemo. Ah, no, 3 tappoa, 4 kuolemaa, mä menen tähän piiloon. Et mä otan taas jonkun. Kuolis mä taas? En, okei. Minkä mä sain? En mä halua tätä sinistä. Mä haluan joku eri. Mä taisin kuolla nyt. Okei, mä sain tämmösen pinkin. Joo. Jotkut... Mikä stinky socks on niinku haisevat sukat? Tai tutti frutti. Come on. Tutti frutti.
Tää on tutki frutti. Ai ku oho, sorry. No niin. Nyt me lähdetään voittamaan, nyt mä en voi kuolla. Jaa, käärin. Mä olen voittamaton. Et tapaa mua. Hyvä, niin lähdetään, mutta en voi tappaa mua. Me voimme! Aa, kuolen niin paljon tässä. Mikä? Onks tää tää räkää taas? Miks mun käsi tärisee? Tää on tää räkää taas. Fuck it, nyt se voi päätnä. Tässä on päätnä, mutta kun tää hammassa on maku. On vieläkin tämmönen jännä. Ja nyt mä en kuollut ainakaan 10 sekuntia, mikä on hyvä. Yes, good help. Nyt mä en ainakaan voi kuolla, kun mä käytän tätä biisjuttuu. Se ei ole joku. Mä katsoin, että oliks se kuollut vai ei. Oh shit. Oo, mä näin kuolla. Ei. Miks mä täällä ylällä? Oh fuck. Oo, sieltä menee. Oo, vitsi, mä oon liekessä. Yeah. Mulla menee hyvin. Meidän tiimi on vähän häviöllä. Me voidaan voittaa tää. Onks se meni tonne ylös? Yeah, got him. Tästä voi tulla hyvä. Mä en tarvinnut enää sehän paljon enää mitään. Yeah. Oh shit. What? Me tapettiin molemmat toisen. Me kuoltiin molemmat. Me tapettiin toisen. Sä oot nyt care paketti samalla tähän ihan samaan. Okei. Okay. Valkone. So. Näettekö häntä näitä? En mä tiedä. Baby wipes, mä en tiedä mikä se on suomeksi. Tai kookos. Fuck. Mä en tiedä, että kun mä en tykkää kookoksesta. Hei. Ei lasta, kun mä oon vielä syömyt sitä. Tää maistuu kookokselta kai. Mä en tiedä. Kun mä paljon... Mä oon jokataan koulut. En mä tiedä. Hei. Kiitti oma, kun häiritsit sitä. Opa, sniperi! Tää peli kyllä loppuu on nyt kohta. Se on... sininen. Fucking hell. Sinistä on kyllä. Mikä tää on? Tästä on... Mä sanoin tätä vieläkin. Tästä on aika outoja, eikö se mitiä? Tämähän on kyllä, toi lasketaan. Ootiko? Mä syödän hammastaan. Mä hammastan tätä hammastaan, jos se on joku hammastaan. Saakkaan meitä hammastaan. Wow. Tää on niinku vaaleanvihreä. Mitä mä ne vielä syön? Ruohoa tai lime? Mä en tajua, miten ne saa näitä makuja. Tää on laskettu, mä oon vielä syömässä. Lime. Ennen mä tulen limeitä hamstran jälkeen. Mä oon aika hyvä tuuri ollu näissä. Ei laskettu. Mä oon syönyt näitä koko ajan. Mä oon napostellu näitä. Noni. Oi, oi. Missä? Oh. Mä yritän ottaa jonkun. Mikä tää on? Onks se valkoinen? Tää ei se valkoinen. Fuck. Mikä tää on? Mätää kananmunaa tai popcorni. Ja tää peli loppu. Okei. Okay. Tää on viimeinen, minkä mä nyt syön. Räkä on tällä hetkellä pahin. Mikä tää on? Oh. Tulee oikein paha olo. Ups. Tää oli kyllä hyvä lopettaa. Saanko mä tommosen sinisen? Oh my god, no. Aah! Oi herra jumala. Ja voi sit tuu niinku... Tääkin on hommat täällä. Ei oo yhtään sitä perikulta. Mä et saa mitään semmoa mitä mä puhun. Mut oikeesti.
Mulla on Oksens refleksi tosta. Mättää kananmunaa. Miten tyyppi voi saada mätän kananmua, munan, maun? Ai jumala, maa se tuli heti. Mulla sujuu otra. Mun roskis näyttää nyt tosi kivalle. Mutta... video on varmaan hyvä lopettaa. Mä en tiedä, mikä tässä on tosi sekalainen video. Mulla on niinku vielä... Miten näette, mutta mä oon nyt ton verran jota jäljellä. Ja mä en maistanut vielä sitä tuttua. Mua pelottaa. Ei katso, että jos mä näitä jos muuta voisi keksiä, että mä teen näitä bimbuusityttöjä. Mut eiköhän tää video ollut tässä. Mä en tiedä, milloin mä tää pistän. Nyt on sunnuntai. Mä yrittäisin pistää sen sunnuntaille. Mä yritän tehdä tän nopein, mut katsoa jaksin, kun mä katsoin ehinkö. Että sit tää tulee kuitenkin niinku maana tai tiistaina. Ja niin. Mutta, jos tykkäsit tästä videosta. Kyllä, kiitti tosi paljon kahdesta sellaista tilaisesta. Mä en tiedä, onko se hyvä video, mutta en tiedä. Tosi hyviä karkkeja, menkää ostaa. Tykätkää kerromassa tähän lisää. Tekehtäkö mulle jotain tällaisia. Älkää, kiitos. Mä oon kossunut noin 7. Moro. Loppureijähdys.